pallit. Rammistaa pallilla hyytäjän kanssa. Niin tää on siis tää piiparipäivä Baileys, Minna. Tää oli se Baileys. Okei. Kyllä tiskilppuille kaikki hommat. Kaikki hommat. Eikö tässä ole 2 riistoa sitten vielä mitä? Joo, urosta 2 riistaa, urosta ja 2 parkkia urosta ja 1 riistanarvi. Oliko se Ivalossa se? Joo, 1. Joo, Charmi. Onko se Ivalossa? Joo, ne muutti, ne asui ennen Helsingissä. Tästä ei näe nyt mitään muuta kuin Pekki. Tuli niin Ivalossa. Sinne. Toi on karannut. Ei pitänyt kelloa. Silloin kumea haukka. Meillä on sitten semmoinen Dimitri. Koska siihen meni? Mulla on se paras numero, mitä voi olla. Viime. 13. Taisi olla viime vuonnakin. Aava tulee perässä. Olisi niin ihana niitä poroja ja multa tulee sitten varmaan perkele, kun mä katselen ton käytössä, miten ne on kummonen meidän koira. Mutta tänään ei ole kielet. Ai mä. Kaikki sä oot niin vihainen. Aina me sitten veetin ja leet kesken. Isän pojan. Käskystä. Missä se muu porukka? Miksi siellä hengaa? Minä oon nyt täällä. Mä haluan portista ulos. Sulla on 2 tuolla. Ei tässä isossa nyt niin tarvii haukkua. Hän haukkuu sit kun on tarvitse. Ei. Hän nyt alle juokse. Nyt on hyvin jo. Hei. Onks nyt vielä 1 tuolla? Yksi vielä puuttuu. Nyt alkaa väsyttää. Siististi heittää nuo etu. Ding, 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 ding. Yksi. Se miettii, kato, että tämä ei olekaan semmoinen rauhallisempi. Joo. Miettii, että mitäs sehän meni jo. Tässä nyt. Menee se näin yksitellenkin. Kauhea työ. No nyt Ainokin lähti. Missähän se Leevi on? Leevi on poron perässä. Poro on sitä mieltä, että minä juoksen vähän ympyrää. Poro. Se on hyvä kyllä, kun reikä on auki, mutta kyllä nyt tulla sinne ampua. Aivan aijassakin näkee, kun niin vähänkin on aukkoa. Mitä haukkuu? Hyvä haukku. No,